Moro, mä oon Tere ja tässä tulee muutama sananen suomalaisesta virkamieskorruptiosta, joka on viime aikoina manifestoitunut erityisesti sosiaali- ja terveysministeriön hallintoneuvos Ismo Tuomisen käytöksessä ja tekemisissä. Tässä taannoin kävi ilmi, että sosiaali- ja terveysministeriö on jättänyt vastaamatta kansalainen Richard Schöberin tekemään tietopyyntöön, ja se on itse ollut kanissa yli kaksi ja puoli vuotta, vaikka julkisuuslain mukaan asia olisi pitänyt käsitellä viivytyksettä tai viimeistään kahden viikon kuluessa siitä, kun tieto on saatu tai tämä tietopyyntö on saatu. No tässä asiassa on kaksi isoa juttua käytännössä. Ensimmäinen on se, että tämä tietopyyntö on viipynyt tämän yli kaksi ja puoli vuotta. Ja tälle nyt sitten sosiaali- ja terveysministeriöstä oltiin annettu kovasti mukaan hyviä syitä. Yksi oli se, että oli pitänyt varmistaa, että mitä EU-dokumentissa tarkoittaa tämmöinen limited-merkintä. Uskonko minä, että sosiaali- ja terveysministeriön virkamiesten täytyy vielä vuonna 2017 tarkistaa EUlta, että mitä heidän tekemänsä merkinnät näissä EU-papereissa oikeasti tarkoittaa? No epäilen aika vahvasti. No toinen syy oli sitten se, että oli vahingossa merkitty tämä tietopyyntö käsitellyksi ja sitten se oli jäänyt kaniin, kunnes, kunnes Schöberg oli uudestaan tingannut näitä tietoja ja sitten myöhemmin ne, ne saanut. No nämä on yksi asia ja ehkä sinällään jopa pieni nyanssi, ei meillä ole varsinaisesti keinoja sanoa, että no onko nämä nyt ollut inhimillisiä virheitä vai ei, niin kuin tässä, tässä väitetään itse asiassa. Tässä jutussa ja monessa muussakin lehtijutussa sanottiin, että eduskunnan apulaisoikeusasiamiehen mukaan kyse oli inhimillisestä virheestä. Todellisuudessa tämä on STM-selvitys, jossa puhutaan inhimillisestä erehdyksestä. Apulaisoikeusasiamies ei tämmöiseen. Nyanssiin omassa tekstissään vetoa ja on ihan tietysti selvää, että silloin kun toiminta on lainvastaista, niin kuin nyt on todettu, niin, niin tuota, tämmöiset inhimilliset erehdykset ei sinällään hirveästi paina, paina vaakalaulla. Mutta toinen isompi asia oli se, että, että aikoinaan kun 2017 vuonna tätä etämyyntiasiaa ja, ja alkoholilakia rukattiin, niin tuota, EU-komissio oli toiminut, toimittanut sosiaali- ja terveysministeriölle lausunnon etämyynnistä. Mutta tuomisen johdolla, joka siis oli sosiaali- ja terveysministeriön tuota, lausuja tuonne valiokunnan suuntaan ja eduskunnalle, niin ei ollut toimittanut tätä EU-komission antamaa, lausuntoa eteenpäin, vaan, vaan oli pimittänyt tietoa eduskunnalta, mikä alkaa olla jo ymmärtääkseni jonkin sortin virkarikos ja aika pahakin semmoinen, koska eduskunnalla on oikeus saada kaikki tieto, mitä he lainsäädännön tueksi tarvitsee. Ja, ja tota, näin ollen tuominen näyttää siltä, että tuominen on ää, estänyt eduskuntaa saamasta ää, sitä tietoa, mikä heillä meidän lakien mukaan on, on tota, oikeus saada, mikä on aika vakava asia. Ja näin ei ole ikävä kyllä ihan ensimmäisiä kertoja. Nyt puhutaan siitä, miten Tuominen on viime aikoina menetellyt tai mitkä on viimeisimmät nyanssit, mutta tosiasia on se, että tämä maestro on, on jarruttanut suomalaista alkoholilain muutosta ja etämyyntiä ihan kaikin voimin sosiaali- ja terveysministeriössä ja virkavastuulla. Hän on tehnyt tästä asiasta ideologisen taistelun ja ikävä kyllä siitä on saanut kärsiä Tuhannet suomalaiset yrittäjät, kymmenet ja sadat tuhannet suomalaiset äh, ravintoloitten ja, ja tota, ja ravintoloiden asiakkaat ja esimerkiksi oluen ystävät. Äh, näitä asioita on käsitelty vuosia ja esimerkiksi vuonna 2017 niin äh, sosiaali- ja terveysministeriö on tuomisen johdolla lähettänyt lainsäädännön arviointineuvoston syyniin ja vaikutusarvioiden tekemistä varten osin vanhat lakipykälät. Ja, ja tota, voi, jokainen voi kuvitella, että jos tehdään vaikutusarviointia uudesta lakiesityksestä, niin sitä vaikutusarviointia ei voi tehdä, jos, jos syynissä on vanhat lakipykälät. Eikö niin? On ihan ilmiselvää, että uusien lakipykälien vaikutusarviointia ei voi tehdä nojaten siihen lainsäädäntöön, jota ollaan juuri kumoamassa. Ja tota, tähänkin oli tuomisella erilaisia syitä. E Tuota, ei, ei, haluttu antaa julkisuuteen tietoa valmistella olevasta laista ja niin edespäin, niin edespäin. Mutta niin kuin on sanottu, eduskunnalla ja valiokunnilla on oikeus saada ajantasasta tietoa lainsäädäntötyön tueksi, ja se, että, että STM hallintoneuvos virkavastuulla pimittää tätä tietoa, on täysin hyväksymätöntä ja täysin ennen noin muutenkin. No, tähän viimeisimpään liittyen Siis alleviivaan tällä nyt vaan sitä, että minkälainen missio Ismo Tuomisella on tässä asiassa ollut jo vuosikausia ajan. No tietenkin Tuominen kiistää tämän viimeisimmän asian nyanssit tai minkään tahallisuuden. Toki tässä hänen omassa lausunnossaan Helsingin Sanomille niin on lukuisia virheitä. Ja niitä on niin monta, että mä en niitä tässä nyt ehdi, ehdi tota, käydä läpi, mutta käy tilaamassa Twitteristä Söberin tuota tiliä ja tuota, käykää itse lukemassa, että mistä oikeasti on kyse, mutta mut ongelma on myös se, että et kun on, on hallintoneuvos ja virkavastuulla toimiva virkamies, joka käy tätä keskustelua täysin epätotuuksiin pohjautuen myös. Hän antaa jatkuvasti julkisuuteen epätotta tietoa, joka täytyy sitten kansalaisyhteiskunnan toimesta korjata. Ja harmillista on se, että tämä menee niin kuin medialle vielä läpi kuin väärän rahan. Ja suurimmalla osalla suomalaisista on aivan väärä kuva siitä, mitä etämyyntiasioissa ja alkoholilaissa tapahtuu, koska, koska tuota, tämän tuomisen jutut menee mediassa läpi kuin, kuin väärän rahaa käytännössä. Jopa jutussa, jossa, jossa tota, käydään läpi hänen tekemiä laivastaisia, virkavastuulla laivastaisia toimia. Mutta e, vielä yksi esimerkki siitä, että et, miten Tuomisen ideologia näkyy hänen työssään ja miten se, se tota, mun mielestä vaarantaa hänen riippumattomuutensa virkamiehenä, niin, niin tota, kun... EU-lain mukaan äh, meillä on tavaroiden vapaa liikkuvuus. Ja uskokaa tai älkää, Suomen lainsäädännössä siis ei kielletä alkoholin Niin paljon kuin tuominen ja sosiaali- ja terveysministeriö väittäkin. Suomen laissa ei ole pykälää, äh, joka kieltäisi alkoholin Ja tätä asiaa selvitetään nyt äh, tuota, EU-notifikaatiomenettelyllä tällä hetkellä. No se päätös tulee joskus myöhemmin, mutta tota, jossain vaiheessa, kun ihmiset rupes tilaamaan enemmän alkoholia niin EU-maasta ulkomailta, niin tuota, sosiaali- ja terveysministeriö käynnisti vastaiskun ja ohjeisti va sosiaali- ja terveysalan valvontavirastoa Valviraa puuttuun tähän, tähän vähittäismyyntiin. STM kutsuu tätä lähtökohtaisesti laittomaksi vähittäismyynniksi, vaikka edelleen ei ole mitään lakia eikä mitään EU-pykälää, jonka mukaan etämyynti muista EU-maasta Suomeen olisi olis laitonta. Ja tuota, koska näin on, koska se ei ole laitonta, niin tuota, STM STMn johdolla Valvira sitten alkoi tekemään tutkintapyyntöjä ulkomaisista alkoholikaupoista ja, ja viinitiloista ja muista. Esimerkiksi muistaakseni Sato Karsini. Karsinin, tai tuota, Karsin on nyt oikeudessa ä, tätä asiaa selvittämistä, mutta enihiu pointtina on se, että kun lain mukaisesti ei voitu todeta, ei voitu kieltää etämyyntiä Suomeen, niin ä, viranomainen STM ohjeesti Valviran tekemään rikosilmoituksia eurooppalaisesta yrityksestä, jotta saadaan selville, että onko heidän heidän tuota, toimintansa lain mukaista vai ei, vaikka tämä asia olisi pystytty selvittämään muutenkin. Tai jos olisi menty lain mukaan, niin olisi vaan sanottu, että etämyynti ei ole laitonta ja, ja tuota, tämä toiminta saa jatkua. Mutta kyse on nyt siitä, että vir viranomainen, äh, ideologisesti värittynyt viranomainen käyttää veronmaksajien rahoja siihen, että et, tuota, yrityksiä yritetään painostaa lopettamaan alkoholin etämyynti Suomeen. Ja tämä tietenkin loukkaa niin, niin tota, elinkeinovapautta, EUn peruspykäliä kun myös suomalaisten kuluttajien oikeutta käydä kauppaa EU-alueella. Tota, no, niin lopullinen pointti on se, että mitä tässäkin sanotaan, on rikottu lakia. Apulaisoikeusasiamies on todennut, että Ismo Tuominen on rikkonut tässä virkavastuulla lakia. Ja nyt Kysymys oikeastaan kuuluu siitä, että kuinka uskottava meidän oikeusjärjestelmä on, jos virkamies voi virkavastuulla rikkoa lakia eikä saa siitä minkäänlaista rangaistusta. Koska minulla esimerkiksi ja sinulla, oot sitten yrittäjä tai palkansaaja tai kuka tahansa tavallinen sukankuluttaja, niin meillä ei ole vaihtoehtoa, että me jätetään esimerkiksi verot maksamatta. Tai että me rikotaan lakia ja sitten kerrotaan, että no se oli inhimillinen erehdys. Mitään tämmöistä ja tämmöistä pykälää ei ole. Korkeintaan jossain ää, tota, ylinopeussakoissa voi selittää, että oli kiire synnytyslaitoksille, mutta tämä ei ole samalla tavalla verrattavissa asiaan. Jos minä esimerkiksi yrittäjänä jätän maksamatta mun verot, ja mä kerron sitten verottajalle, että se oli inhimillinen erehys, niin ei sillä ole mitään merkitystä. Mä saan siitä silti sakot ja pahimmassa tapauksessa mut laitetaan, laitetaan syytteeseen äh, vaikkapa velallisen törkeästä epärehellisyydestä tai mistä tahansa. Ja niistä tulee helvetin isoja kakkuja. Mutta jos johtava virkamies ja, ja, vastuullinen virkamies ei virka vastuulla äh, tekemästään lain rikkomuksesta saa minkälaista äh, tota, rangaistusta, ei mitään seuraamuksia, niin täytyy kysyä, että, että kuinka legitiimi tämä meidän hallintojärjestelmä oikeastaan on. Minä en nyt ole vaatimassa kenellekään potkuja, mutta mä vaadin, että, että virkamiesten toiminnalla, varsinkin laivastaisella sellaisella, on myös jotain seurauksia heille itselleen. Ei voi olla niin, että virkamies on lain yläpuolella, niin kuin tässä maassa ikävä kyllä on totuutta. Mutta tämän pidemmittä puhetta. Toivon vain, että tämä että nyt tämä sosiaali- ja terveysministeriön, virkamiehistön ja Ristiretki suomalaisten yrittäjien ja suomalaisten kuluttajien oikeuksia vastaan. Lopetetaan tähän. He, jotka on rikkonut lakia, heidät laitetaan syytteeseen ja siitä tulee asianmukaiset rangaistukset. Ja sitten ruvetaan noudattaa EUn peruspykäliä ja Suomen lakia. Jossa, joissa kummassakaan ä, alkoholin etämyyntiä ei ole rajoitettu EU-alueen. Mutta täältä tällä kertaa tähän me ensi kerralla. Se on moro.